Ja voi Provlogs, Jusu täällä taas. Tänään me käännetään mun unirytmi. Fit Pepe. Yks noin munat siellä ehkä näkyy, jos se mennyt niiden eteen. Noista nuksun munista ei kyllä siis varmaan tuu mitään, koska ne on näiden kahden ekat munat. Nää on vielä ihan vauvoi. Pepe on vasta 1V ja nuksu on kohta 1V. Oh, se jo iso kaija, pipi. Tosiaan meikäläisen unirytmi on päin vitun persettä. Ja mun pitäisi tehdä lisää videoita, joten miksei me yhdistetä näitä kahta asiaa. Nyt olemme matkalla kauppaan heti kun äiti pääsee pois vessasta. Ja sitten me lähdetään kauppaan. Hei kun mä sanon sen. Vitun ketto tossa. Äiti, mihin me mennään? En mä tiedä, mihin sä halusit. City Marketti. Ja boy, Hood Gangsta 88 on back home. Ja mä toin evästä. Osa näistä on kyllä mun mutsi. Ignorakkaa toi, mä tein leipää yöllä. Tuu leipää. Suklaarouhe jäätelö. Herkkunukat jäätelö. Kinkkua. Koiran lihalelu. 1ES. 2ES. 3ES. Kato, mekis on yliarvostettua, koska ennen vanha olti ES-jonne. Mun ekat pärinät tuli ES-stä, kun mä olin kolmosluokalla. ES-jonnet kuolee pian sukupuuttoon. Ja mä haluan, että sä tuet sun ES-jonnea, ettei möfö-jonne tota valtaa. Okei? Okay? Hampurilainen ja tupla, koska tuplat on alfa-odoksille. Tää on yhtä iso kuin mun muna. Eli, eikö itseasiassa tää saattaa olla yhtä iso? Ei ihan. Ehkä jos pätkäsee tyyli jostain. Tosta. Tervetuloa Koskin halvimpaan ja paskimpaan kämppään. Vittu, hädin tuskin mikään ovi toimii. Okei, Santun ovi taitaa olla ainoa koko vitun kämpäs, mikä toimii, mikä menee kiinni kunnolla. Mä joudun vetämään mun vitun nää paskat täältä tälleen näin, mutta ei silleen kiinnosta, koska tää on muutenkin ihan vitun ruma kämppä. Tässä ovessa ei oo sitä kohtaa, mikä pitäis tän kiinni, niinku tässä puuta. Mä vaan iskin tähän ja vitusti teippiä. Se nyt toimii siinä, se pitää sen kiinni. Hyvin toimii. Yks meillä on täällä Pepe. Pepe on alfa. Massive legend here! Ja boy, Gangstahood 08 näyttää teille kuin kokataan nyt, okei? Okay? Teititte teidän lähimmän jääkaapin. Todennäköisesti siinä on kuva Santusta. Avaatte sen. Siellä on todennäköisesti paskaa. Otatte se tun... Et hajo. Voit... Kanahan... Sijoitat sen. Kananhampurilaisen sieltä. Te etsitte teidän mikromasinon. Todennäköisesti se on vitun likainen niin kuin meillä. Teet sitten lautasen. Jos te olette miehekkäitä, te revitte sen auki. Mut jos te ette, olette käytätte saksit. Sitten te otatte sen hampin ulos. Tää on kananhampurilainen. Täällä on mukana myös majoneesi. Vittu se meni paskaksi kun mä heittelin. Noi, te otatte hamppi. Majoneesi tulee alapuolelle, ketsuppi yläpuolelle. Jos oot eri mieltä, vittu mä hakkaan sun kissas. Good job. Sitten saatte hampurilaisen mikrosta majoneesi. Ja muuten maltaa ottaa siivot kämppäs kommentteja. Ruuttaatte sen tonne, minkä mä tein tässä pöydällä. Ah, niin hyvät mälle tuli kyllä. Ai saatana, se oli kuuma. Otatte ketsupin. Presto mestariteos. Sitten jos biga huendaan vuoro. Let's go boys! Rakastaks mua ja mun turria sua? Totta kai! Ootko nähnyt ku Pepe nussii? Itse asiassa useammankin kerran, mut se ei näyttänyt oikein onnistuva. Onks Pepe homo? Ei ku Pepe on alfa. Onko Santulla paljon naisia? Jonkin verran. Pane mua syvään, ah please, ok. Ootko lesbo? Kyllä vittu hiuksista näkee. Mikä on sun lempi pesusieni valmistaja? ES. Paniks ekan kerran paljalt? Vittu totta kai! Oot komea ja hyvä pelaa? Ei. Miks sun jutut on hauska? Ne ei oo. Kun usein nuttaa. 85. Siinä oli mun homo vastaus, paska moi.